Jos ei koskaan tarttuisi tilaisuuteen, niin ei tulisi varmaan koettua mitään uutta ja ihmeellistä. Aika paljon jäisi väliin. No, tästä se sitten lähtee. Onko se videolla? On. Helvetti. Ekaa kertaa bussissa siis hyvin päästä. Tämmönen kortti ladata ja tällaista maksaa yli €21 matka kun menee. Joo, tässä nyt ollaan tultu keskustaan, eka päivä on ohi ja kahtellaan vähän paikkoja. We are now officially a member of this thing. 7-viikkoisen työssäoppimisjakson vietimme Slovenian RTV:llä, joka oli Ylen kaltainen suuri TV-yhtiö. Suurin osa ajasta kului kameratiimin toimintaa tarkkaillessa, mutta jo toisella viikolla pääsimme itsekin kameran taa suoraan lähetykseen. Tutuimmaksi muodostui Vem-tietovisa, jota me molemmat päästiin kuvaamaan useamman jakson verran. Paikallinen Lidl. Kauppareissut ne vasta riemua olikin, sillä hintataso oli sen verran huokeampaa kuin Suomessa. Valikoima oli tietysti vähän erilainen, ainakin ruisleipää kerkesi tulla hieman ikää. Mitenkä tää hinnoittelu meni nyt näin niinku omasta mielestä? Kyllä sanoisin, että emme tulla takaisin Suomeen. Taisi mä haluttaa alkoholivero pois Suomesta. Päivi Räsänen, jos kuuntelet minua ja Valmira. Mikä on Spider-Manin lempibiisi? Uncle Ben's. Työ ei rajoittunut pelkästään studioiden seinien sisälle, vaan päästiin näkemään myös, kuinka erilaisia konsertteja ja urheilutapahtumia kuvattiin. Elikkä siis Ljubljana Berliini lentopallon mestaruusliigan matsi. Ja tätä ollaan lähdetty tänne kuvailemaan. Ollaan tutustuttu kameroihin. Elikkä siellä 8 kameraa, kaikilla oma tehtävänsä. Ja sitten uusi juttu tuli tässä semmonen kuin slow motion. Eli nähtiin vähän miten semmonen härveli toimii. Käytiin tossa slow motion vänissä kahtomassa systeemiä sieltä. Miten nappulat pyörii ja semmoista. Ja nyt kun matsi alkaa, niin mennään sitten tonne Obi-Waniin ja siikataan miten homma toimii siellä päin. Je že usvojila točke svetovnega pokala Katja Požun, Slovenija. Odlično v prvem skoku, 84 metrov in pol, zdaj 80 metrov in pol za Katjo Požun. 80,5 meters. Ei hyvänen aika, mä luulin jo, että me päästään pakoon tätä, mutta tässä se nyt vähän näyttää siltä, että eiköhän se talvi tänne Sloveniaankin tulee. Voitte tää... Virallisena lumitiedottajana. Ljubljana on tunnettu erityisesti bileen meiningistä. Baareja oli joka puolella, bissejä sai halvalla ja viikonloppuisin keskusta oli täynnä ihmisiä. Metelkovasta löytyi klubeja joka lähtöön ja usein tarjolla oli myös live-musiikkia. Ivovuorna Union paikallinen pani. Tänne saa tuoretta vastapantua olutta hanasta. Kyllä on maailman parhaista. Eihän sitä nyt kuitenkaan ihan kaikki vapaa-aika mennyt baareissa notkumiseen. Välillä kerkesimme kiertää myös niitä perinteisimpiä turistinähtävyyksiä. Ljubljanan eläintarha oli tosi laadukas. Hinta opiskelijalta oli vain 6 euroa ja siellä oli elukoita joka lähtöön. Tulipa sitten vuokrattua polkupyörät. Aika luksusmeininkiä. Tulee nyt sitten nähtyä vähän Ljubljanaa vähän muualtakin kuin pelkästään hostellista tai keskustasta käsin.
Pyöräilyreissu Safkat ravintolassa ja sinfoniaorkesteria Obi-Wanista 5/5. Ja tulipa samalla haettua sitten eurolimppu. Nälkä lähti. Reissun ehdottomasti mahtavin kokemus oli matka Välimeren rannikon pikkukaupunkeihin. Etsimme netistä edullisen kimppakyydin ja meitä kyydinneet tyypit osoittautuikin niin mukaviksi, että päädyimme hengaamaan niiden kanssa koko päivän. Illalla meidät kutsuttiin vielä niiden kaverin perheen luokse syömään päivällistä. Siis todella nasta meininki. Ei tämmöiseen Suomessa kyllä törmää. Tämmönen rupukylä, niinkö? Kyllä. Nää on tämmösen kärpäsen kun sama paska Euroopan kriitissä. Jep, on ei tää yhtä hieno oo kuin meidän pieni Outokumpu. No, kyllähän se oikeesti oli paljon hienompi. Siis aivan käsittämättömän kaunis kaupunki, jossa viihtyi ja tunsi olonsa mukavaksi. Kokonaisuudessaan reissu oli aivan mieletön kokemus. Alussa en olisi varmaan uskonut, miten paljon kaikkea sitä pystyykään 7 viikon toppijaksolla näkemään. Pääsimme tutustumaan ammattitason TV-työhön monipuolisesti niin studioissa kuin ulkonakin. Lisäksi saimme ottaa osaa huikeisiin tapahtumiin, kuten esimerkiksi Slovenian Euroviisukarsintoihin. En usko, että Suomessa tarjottaisi ihan heti tämmöisiä mahdollisuuksia. Vapaa-ajalla tutustuimme moniin mahtaviin tyyppeihin, joiden kanssa olisi mielellään hengannut pitempäänkin. Aladin Hostel oli hyvä paikka asua ja sen isäntä Tim auttoi meitä aina kun pyydettiin. Kaunis kaupunki, mukava työ, loistavat ihmiset, kerrassaan upea elämä.